Siitä lähti. Pallon päältä. Nyt mä katson, että tosi hyvin tuu käymään. Missä mä tämmössä asemassa palloa edes. No niin, flippi. Laita mä vähän tuntumaan. Kaveri on näössä. Se on tehnyt 600 flippejä täällä hallissa, eikä uskalla 250 tehdä. Se on ihan pakko tää astu. Tuo perää sulla kauhean. Perkele tuo kyllä. Mä oon tää Aileroni kyllä. Lisää Expo. Mitä Expoa? Ei Ranella ole Expoa. Ai ei vaan. Akuussa ei kyllä riitä oikein potku. Oliko viimeinen akku? Mitä? Oliko viimeinen akku? Tämä on mulla yhteen.